Niinpä. Joo. Tukholma 19. kesäkuuta 2010 ja koko maailman keskipiste täällä. Nämä kuninkaalliset häät tietenkin, joista puhutaan. Mua on epätavalliseen tapaan kutsuttu ollenkaan sinne, niin mä vuokrasin oman kameramiehen ja ajattelin tämmöisen pikku oma kunnianosoitukseni Ruotsin kuningaskunnalle. Sitä paitsi meillä ruotsisuomalaisilla on yksi edustaja siellä, Mark Levengood on tapansa mukaan siellä hovinarrina, vaikka hovinarri on vähän liikaa sanottu Markista, ei se niin hauska kaveri ole. Sitä paitsi yhtenä päivänä tässä se julkisesti loukkasi kaikkia meitä suomalaisia sanomalla, että hän ei syö kuollutta kalaa. Kaikki muut suomalaiset paitsi hän ei syö, ja hän tarkoitti kalakukkoa, eli meidän savolaisten omaa lempiruokaa. Nyt mun mielestä Mark voisi pyytää koko Suomen kanssa anteeksi, koska tämähän ei ole totta. Kalakukkoa syö oikeastaan vaikka kaikki me savolaiset. Eli hän onnistui yhdellä lausella loukkaamaan meitä kaikkia. No, ei se mitään. Tässä taustalla on symbolisesti vanha Ruotsin iso verotalo, ja sillä on yhteistä kuningashuoneeseen se, että molemmat nämä instituutiot, niin nehän elää tavallisten ihmisten rahoilla. Pienenä erona on nyt, että tämä verotalo on kyllä laitettu kiinni, mutta kuningaskunta elää vielä hyvinvoivana. Ja tossa se muuten on. Tästä joku 3 kilometriä suunnilleen veneen takana. Toisessa maailmassa on kuningashuone. Täällä helikopterit menee nyt vähän ympärissä. 2000 poliisia on komennettu ja vähän muitakin. Ja mä oon reaaliajassa täällä, eli tätä kaikki ketä kuningashuoneen jännitys kiinnostaa, niin voi katsella tätä vastaisuudessa vaikka kuinka kauan, koska nyt on pari tuntia aikaa vihkimiseen ja jännitys tiivistyy täällä. Mä katon tuolta kurkista, jos sillä näkyisi vaikka muitakin kuin helikoptereita. Täällä voi noita kanunoitakin paukutella vaikka mitä. Hei!